Tervetuloa lukulähteen äärelle. Tämä jakso on toteutettu osana Opetushallituksen rahoittamaa lukulähdehanketta. Moikka ja tervetuloa taas Lukemisen lähteille. Lukulähde on podcast, jossa me keskustellaan lukemisesta, monenlaisista teksteistä, niin kirjoitetuista kuin audiovisuaalisistakin, ja niihin liittyvistä kokemuksista ja ajatuksista. Mä olen Saana ja toimin Lukulähteen toisena hostina yhdessä Akin kanssa. Edellisessä jaksossa me keskusteltiin live-kuvittajana toimivan Linda Saukkoraudan kanssa. Linda antoi lukuvinkiksi Jonna Björnstjärnan lastenkirjasarjan Kertomuksia merkillisestä kaniperheestä. Tässä jaksossa Lukulähteen vieraaksi on saapunut itseään humanistiksi ja värikkääksi kulttuurihörhöksi kuvaava Johanna Suominen. Tervetuloa Johanna ja kiva kun pääsit mukaan. Jee, kiitos. Kiva kun kutsuitte. Jännittävää. Hei, tervetuloa Johanna munkin puolesta. Mä oon tosiaan Aki. Sä työskentelet siis tällä hetkellä yhteisöviestijänä ja moni ei ehkä itse asiassa tiedä, mikä oikeastaan on yhteisöviestijä. Eli siis mitä sellainen tekee ja mistä kaikesta sun työ yhteisöviestijänä siis koostuu? No, mä näen sen konkreettisesti itse niin, että mä viestin yhteisön asioista ja mä oon osa yhteisöä ja mä olen mukana rakentamassa sitä. Mun täytyy kertoa tässä nyt siis tätä taustaa vähän. Mä oon töissä Jämsän kaupungilla ja mä oon kahdessa eri hankkeessa. Toinen on sellainen SASU, se liittyy sujuvan asumisen palveluihin, ja toinen on Jämsä-tehdas. Itse asiassa olen tällä hetkelläkin, kun tätä nauhoitusta tehdään, niin täällä Jämsä-tehtaalla. No, mikä sitten on Jämsä-tehdas? Se on etätyötila, mihin ihmiset tulee tekemään monenlaista työtä. Käytännössä tarkoittaa sitä, että kaikki semmoinen työ, mitä voi tehdä niin, että otetaan läppäri kainaloon ja tullaan tekemään työtä, niin sitä voidaan tehdä täällä tehtaalla. Täällä on varattavia työpisteitä. Mutta sen lisäksi, että tämä on etätyötila, niin tämä on myös yhteisö. Eli ihmiset on iso osa Jämsä-tehdasta. Täällä verkostoidutaan, tavataan eri alan osaajia ja aivan huikea paikka ja aivan upea työyhteisö. Ja mä oon ollut tässä nyt töissä tämän vuoden alkupuolelta asti. No, viestijänä mä oon tässä yhteisömanagerin työpari. Eli yhteisömanageri on niin kutsuttu tehtaan johtaja. Niin toimin niin kuin hänen työparina tässä ja oon mukana siis luomassa tämän paikan tunnelmaa ja pitämässä huolen siitä, että kaikki on kunnossa ja toimii niin kuin pitääkin. Ja tietenkin mulla on sitten pääpaino nimenomaan omaan tuossa viestinnässä. Eli käytännössä se tarkoittaa, että mä vastaan somekanavista. Jämsä-tehtaalla on Instagramia, Facebookia, LinkedIn, niin niitä sitten päivittelen aika ahkerastikin. Ja sitten meillä on nettisivu ja sinne mä tuotan artikkeleita ihmisistä, asumisesta, yrittäjyydestä, tosi monenlaisia eri aiheita. Tämä on monipuolista työtä. Mä saan olla mukana monenlaisissa asioissa. No sitten täällä on vielä tapahtumia, järjestetään Jämsä-tehtaalla ja tietenkin tapahtumista tiedotetaan, niitä markkinoidaan ja tapahtumien jälkeen sitten kerrotaan, että hei, tällaista meillä oli jo tämmöinen fiilis. Eli käytännössä mä tuotan sisältöä, se on kirjoittamista, mutta siis myös valokuvaamista ja on myös siis mukana ideoimassa näitä kumpaakin hanketta. Tosi monipuolista työtä, vaikea tiivistää kovin lyhyesti. Mutta siis aika jännä. Mä en ollut, niin kuin sä aloitit ton kuvauksen jotenkin kiinnostavalla tavalla, että viestii yhteisön asioista. Mä olin jotenkin mielessäni ajatellut sen enemmän toisinpäin, että viestii yhteisöille, mutta sä viestit yhteisön asioista toisille yhteisöille ja myös sille yhteisölle itselleen. Niin tämähän on niin kuin kiinnostava kenttä. No on joo, siis mä viestin kaikille, siis tavallaan tietenkin niin kuin myös muille yhteisöille, mutta tietenkin se täytyy sanoa, että mä oon niin kuin, Jämsän kaupunki on tässä se iso asia, se on se meidän ydin. Tämä on minun mielestä maailman paras paikka asua ja elää, hehkotan aina Jämsää,
joka välissä, jos vaan suinkin on mahdollista, niin se, että kun mä teen esimerkiksi täällä Jämsä-tehtaalla niitä artikkeleita, niin nehän jaetaan myös Jämsän kaupungin sivuilla. Ja Jämsä-tehtaan nettisivu on Jämsän kaupungin sivun alaisuudessa. Että nivoutuu kaupungin viestintätyöhön myös tämä. Mm. Ja tähän pitää sanoa välihuomiona, että me ollaan kyllä hyvin onnistuttu pitää Keski-Suomen lippua korkealla tässä meidän kakkoskaudella, ja se ei ole suunniteltua. Jees, se on hyvä. Meillä on ollut tosi monia hyviä keskisuomalaisia vieraita nyt tässä viime jaksoissa. Hyvä. Totta. Hei, kerrotko Johanna hieman sun omasta koulutustaustasta ja siitä, millaisen pohjan se on ehkä antanut sun ammatillisille poluille? No joo, lukion jälkeen mä lähdin Oriveden opistoon vuonna 1997, eli muutama vuosi sitten. Ja menin sanataiden linjalle, ja se oli aivan mieletön paikka ja mieletön kokemus, vaikuttanut hyvin paljon mun tiehen, niin nimenomaan tämä Oriveden opiston aika, ja siellä kirjoitettiin paljon, ihan valtava määrä monenlaista tekstiä ja tosi tasokasta opetusta. Ja Oriveden opiston jälkeen mä pääsin Jyväskylän yliopistoon opiskelemaan kotimaista kirjallisuutta, ja se oli mun suuri haave, ja oli aivan upeata. Tykkäsin kyllä myös tästä yliopistoajasta suunnattomasti. Ja filosofian maisteriksi mä valmistuin sitten 2005. Ja kyllähän iso hyöty on ollut kaikesta opiskelusta. Ja kyllä mä koen, että tämä mun tausta antoi aika hyvän mahdollisuuden lähteä sitten freelancer-toimittajan tielle. Eli 2005 vuodesta eteenpäin mä toimin sitten niin kuin freelancerina, kirjoittelin alussa meidän Jämsän omaan paikallislehteen, myöhemmin sitten Keskisuomalaiseen. Mutta kyllä mä koen, että mä sain tosi paljon niistä opiskeluajoista. Musta tuntuu, että Orivesiopisto on ollut ehkä monenkin kirjoittamisesta kiinnostuneen polulla jossain vaiheessa kyllä mukana. Nykyään sitä ei taida sillä nimellä enää olla. Onko Orivesi Kampus, sehän siirtyi jossain vaiheessa Aalmannin ammattiopiston alle, tai jotenkin, että siinä tuli jotain muutoksia. Mutta Tuli isojakin muutoksia, mutta en ole perillä siitä sen tarkemmin. Mutta siihen aikaan mä oon tosiaan ollut siellä 97-98 sen lukuvuoden, ja se oli kyllä hieno kokemus. Joo. Onko tämä tämmöinen kirjoittaminen, niin oliko se jo ennen niin kuin ehkä lukiota tai lapsuudesta saakka jotenkin, onko se ollut läsnä sulla? On. Mun ensimmäinen päiväkirja on sellainen, että mä en ole osannut vielä kirjoittaa, vaan mä oon vaan sotkenut sen täyteen muka tekstiä ja ilmeisesti kuvittelin kirjoittavani, mutta kyllä se on ollut ihan lapsesta asti sellainen haaveilin kirjailijan urasta, ja se on edelleen mun mielestä huikean upea ammatti. Ihailen kaikkia kirjailijoita suuresti. Mulle tuli sitten vähän toisenlainen polku, mutta kyllä lukeminen ja kirjoittaminen on ollut aina tärkeä juttu. Hmm. Erilaisten tekstien parissa pääsee olemaan. No mutta mitä lukeminen kaiken kaikkiaan merkitsee sulle? Mitä kaikkea sä luet tällä hetkellä ja miten sä kuvaisit sun arkista tekstimaailmaa? Myös niin kuin, siis työhön ja vapaa-aikaan liittyvää tekstimaailmaa. Nyt tuli monta kysymystä putkeen, mutta lähdetään siitä, että mitä se lukeminen merkitsee. No se merkitsee niin paljon, että sitä on oikeastaan aika vaikea edes niin kuin analysoida, kun se on aina ollut osa mun elämää. Mun lapsuuden kodissa luettiin paljon, mun isovanhemmat luki. Mä oon kasvanut ja elänyt kirjojen ja lukevien ihmisten keskellä aina. Ja mä muistan itse asiassa lapsena sen, että sen tunteen, kun alkoi itse lukeen, esimerkiksi viisikot oli ihan huippujuttu tai neiti etsivät, niin minkälainen maailma niistä avautui. Se oli ihan huikeeta, ja mikä hienointa, niin mä tavoitan sen tunteen edelleen aina hyvän kirjan äärellä, niin mulla on aika hyvä mielikuvitus ja mä koen, että mä pystyn aika hyvin tempautumaan mukaan niihin erilaisiin ja uusiin maailmoihin. Ja sitten mä oon aina sanonut tuosta lukemisesta, että mulla ei ole ikinä tylsää. Mulla ei ole koskaan tylsää niin kauan kuin mulla on kirjoja, niin ei mulla ole tylsää. Mulla on aina jotain tekemistä. Mä voin aina ottaa kirjan ja lukea.
Et kyllä se on iso, iso asia. Kirjat avaa näkemyksiä ja uusia näkökulmia ja avartaa maailmankuvaa ja opettaa maailmasta ja todellisuudesta ja myös musta itsestäni ihan valtavasti koko ajan. Tämä on no, jotenkin, oliko sulla just ajatus tulossa sinne jatkoon? Niin, olin vaan sanomassa, että, että sä taisit kysyä, että mitä mä niin kuin nyt luen. Joo. No, mulla on aina joku kirja menossa, yleensä useampikin kuin yksi kirja. Ja tällä hetkellä mulla on niin kuin menossa sellainen kuin Ratkaiseva humanisti. Se on Lotta Aarikan ja Pia Alvesalon artikkelikokoelma. Siinä on 12 tarinaa humanisteista työelämässä. On vasta ihan alkumetreillä, mutta vaikuttaa tosi hyvältä kirjalta. Ja sitten Laura Lähteenmäen Sukella silmät auki. Ja se on nyt esimerkki sitten sellaisesta kirjasta, että mä joskus menen vaan häröilemään kirjastoon. Kirjasto on upea asia ja on ollut tärkeä paikka lapsesta asti. Niin mä saatan mennä sinne kirjastoon vaan pyörimään ja sitten mä tartun johonkin. Ja tämä Laura Lähteenmäen kirja on nyt just semmoinen, mihin mä vaan siellä tartun, että hei, mikähän tämä on. Ja ne on tällä hetkellä nyt mulla niin sanotusti yöpöydällä odottamassa. Ja mähän rakastan kirjoja esineenä. Mä oon hyvin vanhanaikainen tämmöinen muinaisjäänne vähän näissä asioissa. Mulle kirja on niin kuin se printtikirja ja mulla on valtava määrä kirjoja ja niitä ei voi olla koskaan liikaa. Mä oon sitä mieltä, että tykkään siitä esineestä, kun sitä saa käännellä käsissään ja selata ja se on jotenkin mun juttu se. Mun yksi aarre on vanha raamattu 1800-luvulta, että pidän myös siis vanhoista kirjoista. Joo, toi on jännä ja mä oon huomannut sen, kun mä oon viime aikoina kuunnellut myös paljon äänikirjoja, niin mun liittyy paljon vahvempia tunnemuistoja tai ylipäätään muistoja niin fyysisiin kirjoihin, jos mä menen vaikka kirjahylly eteen ja katselen, että no mitä kaikkea täällä on, kun se, että mä selaan sitä äänikirjan kirjastoa, koska siellä mulle tulee joistain luetuista teoksista semmoinen olo, että mä en muista tästä mitään. Mä oon kuunnellut vaikka 10 tuntia jotain kirjaa ja se ei ole jättänyt mulle mitään semmoista niin kuin selkeää muistijälkeä. Mutta musta tuntuu, että fyysinen kirja aina jättää jotenkin sen, niin kuin palauttaa sen tarinan mieleen, kun sen näkee sen kirjaesineen. Joo, ja kansitaide on ihan oma juttunsa, että ne on hyvin mielenkiintoisia monesti kirjan kannet. Ja... Joo. Mutta äänikirjat on hyvä juttu, en niitä millään lailla vastustaa, että mä tiedän, että moni nykyään tykkää ennemmin just nimenomaan äänikirjaa, mutta ei ole niin kuin mun juttu, mä oon tällainen vanhanaikainen kirjaihminen. Joo. Mulla tuli mieleen tuosta, miten sä kuvasit, menet häröilemään kirjastoon. Mm. Eli tavallaan niin kuin, toimisiko se niin kuin ihan kaikille, että niin kuin kannustaisit, että tällä lailla voisi niin kuin avoimin mielin ja matalalla kynnyksellä niin kuin mennä itse kukin ja sieltä vaan sitten rohkeasti napata jotain matkaan. Kyllä, ihan ehdottomasti kannustan. Koska eihän se mitään haittaa, jos ei se kirja sitten nappaakaan. Jos se onkin ihan tylsä, niin ei se ole vakava asia. Sitten se vaan voi laittaa pois eikä lue sitä. Mä kannan joskus ihan mielettömiä määriä sieltä kirjoja kirjastosta. En mä niitä välttämättä kaikkia lue, jos se olekaan sitten sellainen, mistä mä innostun. Mutta kokeilla voi aina. Joo, tästä voisi ottaa vinkkiä. Kyllä. Joo, kaikki häröilemään kirjastoihin. Ehdottomasti. Mä kävin häröilemään mun kummipojan kanssa viime viikolla ja nimenomaan menin itse lasten ja nuorten osastolle sillä ajatuksella, että mulla oli joitain vinkkejä meidän podcastista mielessä, mutta sitten mä ajattelin, että nyt mä katselen, mitä täältä löytyy ja otan vaan jotain. Ja sittenhän se oli hauska katsoa, kun ykkösluokkalainenhan menee siellä täällä ja tuolla ja plärää aikuisten kirjoja, lasten ja nuorten kirjoja, niin kummallinen sekalainen kokoelma kirjoja lähti mukaan. Sille suositus. Hei, sä oot Johanna kertonut... Että sä oot kiitollinen siitä, että sä saat sun työssä kirjoittaa ja lukea, ja että päätyösi lisäksi ohjaat siis luovaa kirjoittamista ja kirjallisuuspiiriä ilmeisesti, onks näin? Kyllä. Ja sitten tässä tulee varmaan tää monitoimijuus, mutta sä myös siis kirjoitat freelancerina kirja- ja teatteriarvioita ja sitten Jämsän kulttuuritarinoita. Jännittävä en ole aikaisemmin tästä itse kuullut, eli siis tosi monenlaista touhua kulttuurin kirjojen kirjoittamisen parista. Niin mikä näissä luovien tekstien maailmassa on sulle palkitsevinta? Miksi sä tykkäät pyöriä siellä?
Joo, no ihan hyvä kysymys. Nämä kaikki mun työt, mitä tässä nyt tuli esiin, niin nautin niistä kaikista ihan valtavasti ja koen nimenomaan olevani tosi kiitollinen siitä, että olen tällaisessa tilanteessa nyt, että saan tehdä oikeasti tällaisia asioita työkseni, mitkä liittyy niin vahvasti lukemiseen ja kirjoittamiseen. Oikeastaan mä voisin sanoa, että kulttuuri ja taide ja kirjallisuus on mun juttu. Se on mun ominta aluetta. Mä koen olevani kotona. Se on ollut aina niin. Mä saan paljon elämyksiä ja ajatuksia, ideoita, koen tunteita, isoja asioita taiteen ja kulttuurin ja kirjojen parissa. Se on vaan aina kiehtonut mua. Ehkä se liittyy just siihen, mitä mä sanoin, että koen, että mulla on aika hyvä mielikuvitus ja pystyn heittäytymään ja uppoutumaan asioihin. Ja sitten se liittyy myös siihen, että mä oon semmoinen pohtija ja tykkään analysoida ja tulkita, ja se on mulle suurta iloa. Ja erilaiset tekstit suorastaan kutsuu tällaiseen pohtimiseen. Musta tuntuu, että se on ihan parasta, vaikka elokuvan, nähnyt jonkun hyvän elokuvan, niin sen jälkeen miettiä sitä ja pohtia niitä ja mitä siinä on tapahtunut ja mitä teemoja tai kirjan jälkeen. Että se on ehkä mulle sellaista hyvin luontevaa. Ja tietenkin täytyy sanoa, että suomen kieli, mä rakastan suomen kieltä. Meillä on niin upea kieli ja nautin siitä suuresti. Että se on myös yksi asia, mikä nyt oikeastaan näissä luovien tekstien maailmoissa mua kiehtoo. Ja monesti myös kirjoittaminen ja lukeminen lomittuu silleen toisiinsa, että mähän monesti niin kun mä luen, niin mä teen muistiinpanoja samalla. Mä oon tässäkin tällainen vanhanaikainen, että mulla on aina kynä ja vihko, mihin mä raapustelen, mitä mä ajattelen, niin ne menee jotenkin yksi yhteen. Ja tietenkin tässä yhteydessä voisi mainita, että luovuus sinänsä on hyvin kiehtovaa. Niin kuin luovuus kaikkinensa on iso voimavara ja me ollaan kaikki ihmiset luovia. Meissä kaikissa on se luovuus, niin se on vaan kiehtovaa. No hei, jos miettii viestintää ja luovia tekstejä, niin niissä kai tietyllä tavalla toimitaan kielen parissa aika erilaisista lähtökohdista ja tavoitteista käsin, ainakin osittain. Niin, miten nämä viestinnän ja sitten taas luovien tekstien maailmat sun mielestä eroavat toisistaan ja sitten, että mitä yhtäläistä niillä on? No kyllähän se kirjoittajan näkökulmasta toki eroo sillä lailla, että mun asema siihen tekstiin on hyvin toisenlainen riippuen siitä, mitä mä oon kirjoittamassa. Että kun mähän myös itse harrastan luovaa kirjoittamista ja etenkin runoja, niitä on tässä viime aikoina tullut jonkun verran kirjoitettua, niin tietenkin se on ihan erilainen se mun lähestymistapa ja kulma siihen kirjoittamiseen, jos mä kirjoitan nyt vaikka runoa tai sitten täällä töissä vaikka tiedotetta. Ja onhan se tietenkin, niin kun, jos mä viestijän työtä mietin, niin taustatyö on siinä tietysti aika isossa asiassa, riippuu nyt vähän mistä on kyse ja mitä mä oon tekemässä, mutta kuitenkin. Ja sitten faktat, että kyllähän mä faktoja tutkin ja selvitän paljon ja oon aika tarkkakin niiden kanssa. Ja sitten esimerkkinä voisi sanoa, että jos mä viestijänä oon kirjoittamassa esimerkiksi henkilötarinaa, vaikka nyt jostain tämän Jämsä-tehtaan käyttäjästä, niin mulle on tosi tärkeää se, että siitä jutusta tulee sen henkilön itsensä näköinen. Että se henkilö itse tunnistaa itsensä siitä jutusta ja se on silloin päähuomio nimenomaan siinä toisessa ihmisessä. Että mä oon, tavallaan se idea, että mun pitää onnistua jotenkin välittämään se joku ydinasia sieltä. Ja se, mitä se ihminen haluaa itse välittää. Aina mietin niin kuin sitä puolta. Ja yksi parhaimpia palautteita, mitä mä oon omista noista artikkeleista saanut, on nimenomaan se, että jos haastateltava tulee mulle jälkeenpäin vaikka sanoon, että hei, mä tunnistin itseni siitä jutusta. Tai hänen ystävänsä tulee sanoa mulle, että hei, se oli ihan hänen näköinen se juttu. Että nämä on niinku tavallaan semmoisia tärkeitä, että mä oon silloin siinä kirjoittajana vaan niinku välittämässä sitä asiaa ikään kuin lukijoille.
Ja sehän on hyvin eri asia kuin sitten, jos mä olen itse kirjoittamassa vaikka runoa. Mutta tietenkin luovuutta mä käytän kaikessa mun työssä. Ja se onkin hienoa, että mä saan sitä käyttää. Mä oon nyt täällä sellaisessa yhteisössä, missä mä saan ja pääsen käyttää sitä luovuutta, mistä mä oon tosi iloinen. Ja sitten myös se, että kaikki kirjoittaminen tukee toisiaan. Mä ainakin itse koen sen, että kirjoitan mä sitten tiedotetta tai somepäivitystä tai kulttuuritarinaa tai kirja-arvioa tai vaikka sitä runoa, niin kyllä ne jollain lailla tukee toisiaan. Että kyllä se sitä samaa luovuuden lähdettä ikään kuin on. Ja kyllähän tähänkin liittyy se kieli. Että mä tykkään, niin kuin mä sanoin, niin toi suomen kieli on mulle tärkeä ja rakas. Ja mä mietin paljon sanoja ja pohdiskelen niitä ja maistelen niitä. Ja mietin, että minkälainen sana tähän nyt sopisi. Ja tää pätee kaikessa mun kirjoittamisessa myös viestinnässä. Mulle se on tosi tärkeää, että se kieli olisi mahdollisimman kaunista ja hyvää. Aivan. No hei, mitä sä oot lukenut ehkä tänään tai viime aikoina, joka on jäänyt syystä tai toisesta mieleen? No tuossa aikaisemmin mainittiin, että mä ohjaan kirjallisuuspiiriä. Se on tosiaan Jämsän työväenopiston kirjallisuuspiiri, missä mä oon saanut olla ohjaajana jo monta vuotta. Ja siellä luettiin viimeksi Elina Airion Metsässä juoksee nainen. Se oli tosi mielenkiintoinen kirja ja se nyt on sellainen, mikä nyt, jos täytyy sanoa, että viimeaikaisista, mitä mä oon lukenut, mikä on jäänyt mieleen. Se on tällainen dystopia sosiaalialasta, oikeastaan voisi sanoa näin. Ja se oma lukukokemus jännästi myös laajenee sen kirjallisuuspiirikeskustelujen jälkeen. Siitä on vähän hankala selittää, mutta se vaikuttaa siihen aika paljon. Ja me tästä kirjasta käytiin tosi hyvät keskustelut sen piirin kanssa, niin sekin tekee sitten tietenkin siihen sen oman vaikutuksensa, että se kirja jäi kyllä nyt hyvin mieleen. Mä luen myös dekkareita kyllä jonkun verran, että osa dekkareista on sille, että tai muissakin kirjoista, että en mä missään nimessä muista niitä kauhean tarkkaan, mutta viimeaikaisista dekkareista on jäänyt mieleen sellainen kuin Tyttö ja yö. Ja tämä on nyt mahtavaa, kun mä en osaa ranskaa siis sanaakaan. Ja tämä kirjailija on tietenkin ranskankielinen, että mähän aion nyt tämän lausua just täsmälleen niin kuin se kirjoitetaan. Eli Guillaume Musso on kirjailija. Mun ranskaa opiskeleva tyttäreni varmaan iloitsee, kun kuulee ehkä tämän sitten joskus. Mutta jos googlaa, niin tämä Guillaume Musso ja Tyttö ja yö oli todella mielenkiintoinen dekkari. Se jäi niin kuin mieleen. Joo, pitää kyllä ottaa toi omalle lukulistalle, koska mäkin kulutan jonkun verran dekkareita ja musta tuntuu, että osa niistä on vähän, kun se dekkarin kaava alkaa tulla niin tutuksi, niin ne on vähän ehkä ennalta arvattavia ja sitten tavallaan menee semmoisena vähän niin kuin kuuntelee taustamusiikkia, niin tämä nyt on tosi arvottavalta kuulostaa, että joku kirja on ikään kuin tausta, niin kuin ohimenevää taustatarinaa, mutta otan joo, tuon omalle kyllä lukulistalleni. Joo, kyllä. Tyttö ja yö. Se oli muistaakseni ensimmäinen niin kuin käännös, mikä on suomeksi käännetty häneltä, niin oli kyllä ihan mielenkiintoinen. Ja siis myös tämä dystopia sosiaalialasta, niinkö se oli? Joo, Metsässä niin juoksee nainen. Joo, niin kuulostaa jotenkin myös lähtökohtaisesti, että wow. Joo, ja siinä on hyvin erityinen kieli. Tämä kirjailija käyttää kyllä aivan erityisellä tavalla suomen kieltä. Et ihan jo senkin takia kyllä kannattaa tutustua. Joo, hyviä vinkkejä varmasti. Ja me ollaan tosiaan haluttu saada tässä podcastissa niin lukemisen kirjoa ja sitten erilaisia tekstejä esiin. Niin miten sä käsität laajan tekstikäsityksen? Me ollaan siitä jonkun verran puhuttu tässä näin niin eri vieraiden kanssa, niin miten sä sen käsität? No kyllä mullakin on, käsitän tekstin siis hyvin laajana ja käsitän sen itse niin, että teksti on merkityskokonaisuus. Se ei tarvitse olla kirjoitettua, vaan se voi olla kuultua tai monin eri tavoin koettua. Ja sitten tosiaan ne voi
olla myös yhdistelmiä monista eri ilmaisukeinoista. Ja se on myös tietynlainen kielenkäytön perusyksikkö. Ja se, mikä siinä on tekstissä aina kiinnostavaa, että se on aina kiinni kontekstissa. Että ikinä mikään teksti ei ole irrallinen saareke, vaan se on aina osa jotain. Että aina siellä on aika, paikka, tilanne, kulttuurinen konteksti, aina siellä on paljon muutakin kuin se itse, niin kuin vaan se teksti. Ja sitten tässä olisi oikeastaan ihan mielenkiintoista nostaa esiin intertekstuaalisuus. Ja intertekstuaalisuus oli sellainen asia, mitä mä opiskeluaikana jonkun verran tutustuin siihen. Ja nimenomaan se, että tarkoitetaan nyt tekstissä olevia viittauksia muihin teksteihin. Ja se ei missään nimessä tarkoita, että se viittaus tarvii olla toiseen kirjaan, vaan se voi olla, se intertekstuaalinen viittaus voi olla vaikka kuvataiteen teokseen tai elokuvaan tai musiikkiin. Mutta aina ne viittaukset tavallaan tuo siihen uusia tasoja ja aukaisee ja avartaa sitä tekstiä niin kuin entisestään. Et se on mun mielestä hirveän kiehtova. Ja samalla niin kuin teksti käy vuoropuhelua kaikkien muiden tekstien kanssa. Mutta sitten mä oon kuitenkin sitä mieltä, että hyvä intertekstuaalinen vaikkapa romaani on kuitenkin sellainen, että se ei vaadi sitä, että ne kaikki viittaukset pitää sieltä ymmärtää. Et mun mielestä sekään ei ole kiva, jos lukijalla on sellainen olo, että mun pitää nyt googlettaa tässä koko ajan, että mitä tämä kaikki tarkoittaa, että mä en nyt varmaan tajua, niin se ei, silloin se ei mun mielestä toimi hyvin. Mutta sehän on mahtava semmoinen oivalluksen tunne lukijalle, jos se yhtäkkiä sieltä hoksaa, että hei, tässä ehkä nyt viitataan siihen ja siihen niin kuin kappaleeseen tai tauluun tai ihan niin kuin mihin vaan, mutta se ei voi olla semmoinen itseisarvo sinänsä, että lukija tuntee itsensä tyhmäksi, että enhän mä tajua kaikkea näitä viittauksia. Että sellainen on ärsyttävää, mutta niin kuin muuten sellainen intertekstuaalinen lukutapa on kyllä hyvin kiinnostava. Joo, ehdottomasti. Ja nimenomaan tuo oivaltamisen näkökulmasta ne on loistavia hetkiä, kun tulee semmoinen, hei, mä tunnistan ton, tai tämä on ollut jossain, tai sitten tietää suoraan sen, niin kuin, että mihin tässä viitataan. Niin, niin on, se on ihan mahtavaa. Joo. No. Yksi tuossa, tästä tulee nyt myös, niin kuin nostetaan tiettyä nukkemerkkiä esiin, mutta me ollaan parissa jaksossa puhuttu Barbie-elokuvasta, ja puhutaan vähän kohta audiovisuaalista teksteistä, niin siinä oli, ne oli aika ilmeisiä ja selkeitä osa niistä, mutta siinä oli tämmöisiä taas sitten elokuvien välisiä intertekstuaalisia viittauksia, jotka oli tosi hauskoja mun mielestä, että siitä niinku pystyi tunnistamaan, että toi on tosta toisesta elokuvasta, tai toi on tuolta ja tää on täältä, että siinä tarjotaan niinku jotenkin tavallaan enemmän kuin mitä se yksi teos on, niin sitten sille katsojalle tai lukijalle. Kyllä, se laajenee niiden omien rajojen ulkopuolelle. Hyvä elokuva muuten. Olen kyllä käynyt kanssa Barbien katsomassa. Joo, ehdottomasti. Mitä sä ajattelet audiovisuaalisista teksteistä? Teksteinä niin kuin oli niistä musiikkia, elokuvaa, kuvaa, taidetta, pelejä, mitä tahansa. Ja sitten onko sun mielessä jotain tällaista audiovisuaalista tekstivinkkiä meidän kuulijoille? No joo, siis kyllähän audiovisuaaliset tekstit on läsnä yhtä lailla mun elämässä, kun mä just tosiaan puhun tuosta, että kulttuuri ja taide aika laajasti on tärkeä osa kyllä. Ja vinkkiä. No nythän tässä on pakko mennä sellaiseen aihepiiriin kuin musiikkivideot. Koska mähän olen sitä ikäluokkaa, että muistan hyvin, kun musiikkivideot tulivat. Ja se oli niin jännittävää ja ihmeellistä niitä 90-luvulla tuijotella, että se oli ihan uudenlainen maailma. Samaistun. Ja edelleen. Sama, ja onpa niitä VHS-kasetille nauhoitettukin. Kyllä, kyllä on, joo. Ja Jyrki-ohjelmahan oli ihan mahtava. Nimenomaan Jyrkistä näitä pääsi siis kurkistelemaan. Ja edelleen, jos mä kohtaan hyvän musiikkivideon, niin kyllä mä siihen kiinnitän huomioon. Jos mä jotain haluaisin vinkata, niin Antti Aution musiikkivideot, upea artisti, musiikintekijä, muusikko, laulaja, tulkitsija Antti Autio, ja hänen tuotannossaan oikeastaan kaikki videot on ihan huikeita, mutta jos niin kun yksi pitäisi nostaa esiin, niin semmoinen biisi kuin Lisää ääntä,
Anton Verho on tehnyt tähän ohjauksen, kuvauksen ja leikkauksen. Ja sinänsä hauska, että siinä videossa on myös lukeminen läsnä. Eli siinä on myös, no menkää itse kattoon se sitten jossain vaiheessa, mutta se on hieno video. Ja tästä lisääntäbiisistä mä saan nyt aasinsillan, mikä mun on pakko käyttää tässä yhteydessä. Ja haluan mainita tässä nyt luovan alan ahdingon, mikä nyt Suomessa on, että tälle asialle haluaisin lisää ääntä. Elikkä esimerkiksi kaunokirjailijoiden tulot on viimeisen 5 vuoden aikana tippunut 25% ja tietokirjailijoiden 45%. Eli puhutaan tosi isosta romahduksesta, ja kun ne tulot on muutenkin olleet hyvin pieniä, niin tämä on iso juttu. Et musta olisi niin kuin tärkeää tuoda lisää ääntä luovan alan tekijöiden puolesta. Tekevät todella tärkeää ja arvokasta työtä ja ansaitsisivat ehdottomasti parempaa. Et tässä biisissä, mä niin kuin nyt tästä vinkkelistä itse tulkitsen sitä, ei se nyt suoranaisesti kerro tästä, mutta mä riemastuin tästä biisistä, että tässähän nyt esimerkiksi tosiaan lauletaan, että tarvitaan vain lisää ääntä, ja sitten lauletaan, että ei enää kylmää viimaa, vaan raikasta uutta ilmaa, ei enää puhetta tyhjää, ja tarvitaan lisää ääntä, niin mun on nyt pakko tämä aasinsilta tässä nyt rakentaa tähän aihepiiriin, kun on mun mielestä aika tärkeä asia. Toi oli hyvä aasinsilta, ja mä oon niinku itse miettinyt sitä, että kun kuuntelee jonkun verran äänikirjoja, niin käykö tässä sama, mikä Spotifyssa on käynyt musiikin tekijöiden osalta, että se jää niin pieneksi äänikirjasta saatava tuotto sille kirjailijalle. Ja sitten toisaalta ostajan näkökulmasta tuntuu siltä, että no siellä on se loputon kirjasto pienellä kuukausimaksulla versus, että ostaisi vaikka painettuja kirjoja tai yksittäisiä äänikirjoja. Niin tässä varmaan jotain murrosaikaa eletään. Ja sitten kuitenkin samaan aikaan vaikka Helsingin kirjamessut ylitti kävijämäärässä Göteborgin kirjamessut, jotka on ollut tähän asti Pohjoismaiden suurin, niin toivoisi, että me ei päädyttäisi tilanteeseen, jossa ei pysty enää elämään ollenkaan kirjoittamisella. Että se on muutenkin näin pienessä maassa totta kai kilpailtu kenttä, mutta että niin kuin se on tosi harmillista. Suomessa tehdään tosi paljon hyvää kirjallisuutta ja hyvää musiikkia ja taidetta ylipäätäänkin. Kyllä. Niin, hyvä nosto. Kyllä. Joo, mä oon siis kotimaisen musiikin ja kirjallisuuden siis ystävä. En mä oikein, se tulee varmaan siitä suomen kielifanituksesta tai siitä, mutta siis toki luen myös käännöskirjallisuutta jonkun verran ja kuuntelen muutakin kuin suomen kielistä. Mutta mun mielestä täällä vaan tehdään niin älyttömän hyvää musiikkia ja teatteria ja elokuviakin ja kirjoja, että kyllä saamme olla ylpeitä. Niihin kun aina kun pystyy, kannattaa rakentaa aasinsilta. Mutta mä palaan tuohon Antti Autioon vielä sen verran, että täällä siis milleniaali ennen musiikkivideoita katsoneena ja Antti Autiota fanittavana en ole yhtäkään hänen musiikkivideota katsonut. Nyt katson. Katsopas, tämä oli hyvä nosto. Katsopas myös semmoinen, kun minä tuon mukanani sateet. Joo. Niin sen musiikkivideo on ihan huikea. Joo, koska musta tuntuu, että Antin tekstit ja musiikki on jo valmiiksi niin kuin tosi moniulotteista. Kyllä. Niin siihen, kun tuo vielä se video mukaan, niin sieltähän saa jo ihan kaikkea muutakin irti sitten. Kyllä. Hyvä vinkki. Mä taas täällä nostalgikkona fiilistelen edelleen Jyrki-ohjelmaa ja ehkä MTV, mikä se oli, Europe-musiikkikanavalta tulleita videoita, joiden tahtiin ehkä olohuoneessa otettiin haparoivia tanssiaskeleita, kun kukaan ei ollut näkemässä. Mutta tästä kaikesta vinkkaamisesta tuli mieleen, että mikä merkitys sun mielestä on yhteisöllä, kun puhutaan kulttuurista? Et jos miettii vaikkapa kirjallisuuspiiriä ja sit luovan kirjoittamisen ohjaamista, niin mitä se yhteisö tuo lukemiseen tai kirjoittamiseen verrattuna siihen, että tekisi näitä asioita ihan itsekseen kotona? No kyllä se tuo siihen tosi paljon. Mun yksi tuttavani on sanonut niin, että kirjojen lukeminen on parasta, mutta vielä parempaa on keskustella niistä. Se kiteyttää aika hyvin sen asian. Tietenkin tämä nyt on varmaan hyvin yksilökohtaista, että ei sitä kaikki tokikaan näin koe eikä tarvikaan kokea. Mutta jos mä mietin nyt vaikka sitä meidän kirjallisuuspiiriä, niin kyllähän se, että keskustellaan siitä luetusta kirjasta, niin avaahan se siihen näkökulmia ja se omakin lukukokemus laajenee ihan erillä lailla.
ja sitten saadaan siellä vinkkejä. Että kyllähän mä pidän myös semmoista kirjavinkkaamista tärkeänä, että meillä on ne tietyt valitut kirjat, mitä me siellä luetaan, mutta totta kai me keskustellaan laajemminkin. Ja joku saattaa sanoa, että hei, luin nyt viime viikolla tosi hyvän kirjan ja se oli tämmöinen ja tämmöinen, ja sitten muut laittaa heti ylös, että mikä kirja se oli. Että kyllä sillä on iso merkitys, ja ihan voin kertoa vaikka sellaisia esimerkkejä sieltä, että joskus käy niin, että joku on vaikka jättänyt kirjan kesken ja sanonut, että ei, en tykännyt tästä, mikä on siis ihan ok, ei tietenkään ole mitään vaatimusta, että ne kaikki valitut kirjat on nyt jokaisen pakko lukea. Mutta sitten sen keskustelun jälkeen ja sen tapaamisen jälkeen kyseinen ihminen saattaa sanoa, että vau, mun on ehkä pakko yrittää vielä uudestaan, että tämähän vaikutti tosi kiinnostavalta, että hän ei vaan osannut ajatella sitä tuosta näkökulmasta, että tämähän oli niinku ihan mielettömän kiinnostava kuunnella niinku tätä teidän keskustelua, että mä taidan sittenkin lukea sen. Ja sitten tällaiset palautteet myös, että aika paljon tulee näitä, että löysin upean kirjan, mihin en olisi ikinä osannut tarttua ilman, että sitä vinkattiin kirjapiirissä. Ja samahan niin kuin se, että kyllähän se laajentaa mun omaa lukemista. Että mä oon aika lailla jämähtänyt, kotimainen proosa on se mun ydinjuttu, niin kun sehän ei mene missään nimessä niin, että en päätä niin kuin mitenkään yksin niitä kirjoja, vaan me päätetään ne yhdessä, että mitä me kauden aikana luetaan. Niin kyllä se on tullut itsekin luettua sellaisia kirjoja, mitä ei tulisi muuten luettua missään nimessä. Että ihan huikeeta, ja ne keskustelut on kyllä todella upeita. Ja meillä on siellä tosi hyvä porukka kirjallisuuspiirissä, kuten myös kirjoittajaryhmässä. Että kyllähän sitä omaa kirjoittamista myös tukee tosi paljon se, että käydään vuorovaikutusta ja puhutaan muiden kanssa ja käsitellään niitä omia tekstejä yhdessä. Siinä on myös tämä sama, että se avaa ihan uusia näkökulmia, niin totta kai sillä on iso vaikutus. Ja siellä on kanssa meillä siis aivan upea porukka ja hyvin niin kuin tuetaan toisiamme ja kannustetaan ja se ilmapiiri on ihan uskomattoman hieno. Ja mun tarkoitus siellä onkin niin kuin ikään kuin semmoinen luovuuden löytämiseen niin kuin innostaminen. Eikä niinkään se, että tuotetaan nyt jotain mahtavaa tekstiä, mitä he kyllä siis tuottavat, mutta ajattelen sen silleen jotenkin vähän laajemmin. Mutta kyllä, yhteisöllä on iso merkitys. Käytätkö sä itse vaikkapa somea tai muita tämmöisiä kirjallisuudesta keskusteluun, kun osalla taas voi olla sit se tilanne, että ei pääse vaikka lukupiireihin mukaan tai ei ole sitä sellaista niinku liveä. Yhteisöön, niin sitten voikin olla, että löytää se yhteisö jostain muualta. Onko se sulle semmoinen paikka vai onko se nimenomaan enemmän, tykkäätkö sä sitä kasvokkaiskeskustelusta? En nyt näe mitään estettä sille, miksei voisi toimia yhtä hyvin etänä samalla periaatteella, että vinkataan ja jaetaan kokemuksia ja ideoita. Mä oon kirjallisuuspiiriä itse ohjannut niin monta vuotta, että mulle on oikeastaan niin kuin riittänyt itselleni kyllä tässä se. Ja sitten kyllähän mä puhun, että nyt just esimerkiksi mun veli vinkkasi Iida Turpeisen Elolliset kirjasta, niin siitä tein heti varauksen kirjastoon. Että ihan sellaista niin kuin spontaania vinkkien jakamista ja näin, mutta kyllä varmaan toi internetti tarjoaa nykypäivänä paljonkin tähänkin asiaan, mutta en ole perehtynyt siihen, että en tiedä siitä sen. Ja ehkä se on sitten, kun saa täyttää se oman niin kuin tavallaan keskustelutarpeen ja sen yhteisöllisyyden tarpeen siinä lukupiirissä, niin sitä ei tarvitse hakea sitä niin kuin vielä muualta. Joo, kyllä. Mutta täältä voisin kyllä komppailla tuota, jos puhutaan niin kuin luovista harrastuksista ylipäätään, niin jos tässä on niin kuin mainittu ja hehkutettu kirjastolaitosta, niin juurikin kansalaisopistot yhtenä tämmöisenä paikkana ja justiinsa niissä se, että kun porukassa tehdään ja ollaan jonkun asian äärellä, niin se on kyllä omankin kokemuksen perusteella niin tosi, tosi mielekästä. On se. Kyllä se, siinä on iso asia sillä sosiaalisella puolella ja siinä, että ihmiset tapaa ja kohtaa. Korona-aikaahan meillä oli etänä tämä luova kirjoittaminen. Kyllä se siis ihan toimi, mutta on se silti ihan eri asia. Että kyllä ihmiset oli niin onnellisia, kun päästiin siitä oikeasti tapaamaan ja oikeasti kokoontumaan yhteen, että kyllä se oli ihan älytön riemu sitten se, että ihan livenä nähtiin. Ja on siellä nyt tietenkin ihan kiva, että ihan ystävyyssuhteitakin syntyy siellä ja ihmiset tapaa toisiaan ja
on kyllä iso ilo ja asia, että saan olla mukana tällaisessa. Että... Mm. Joo, ehdottomasti. Ja sitten se on nimenomaan just niinku monitasosta se, mitä ihminen sieltä saa. Se ei ole vaan se, niinku, että tässä luen tätä kirjaa, vaan niinku siihen tulee monia muitakin merkityksiä sille tekemiselle. Kyllä, ja tietenkin siinä on se, että ei kaikkien tarvitse tykätä missään nimessä samanlaisista asioista, samanlaisista teksteistä ja kirjoista, että monesti ne onkin tosi hedelmällisiä keskusteluita, kun toinen sanoo, että joo, että ei tykännyt ja toinen sitten tykkäsi hirveästi. Ja sitten kun sitä aletaan niin kuin avaamaan ja puhumaan, niin se on monesti tosi hedelmällistä. Ehdottomasti. No hei, tässähän tavallaan ollaan aikuisten lukutaidon aikuisten lukemisen äärellä tuon kirjallisuuspiirin osalta. Niin, jos miettii aikuisten lukutaitoa laajassa merkityksessä aina näistä perinteisistä kirjoituista teksteistä, vaikkapa kaikenlaisiin taulukoihin, tilastoihin, somejulkaisuihin, mediateksteihin, niin millaisia tekstejä sun itse pitää osata lukea sun omassa työssä, vaikkapa yhteisöviestijänä, ja millaista kaikenlaista lukutaitoa se työ edellyttää? No aika laaja-alaista lukemistahan tässä koko ajan tapahtuu, mitä mä tässä teen, ja mä opin koko ajan lisää, että en missään nimessä voi sanoa, että hallitsen jo kaiken ja tiedän kaiken, en missään nimessä en tiedä, vaan koko ajan niin kun opin lisää ja kasvan tässä itsekin, mutta viestinä tietenkin, niin oikeastaan toi somemaailma on semmoinen, että kun mä sitä sosiaalista mediaa tässä nyt itse yhteisöviestijän roolissa jonkun verran teen, niin kyllä mun vähän täytyy tietää, mikä siellä toimii ja mikä ei ja mitä siellä tapahtuu. Ja sitten markkinointi ja tiedottaminen on oikeastaan kanssa sellainen, mitä tässä on vähän koittanut siihenkin perehtyä, ja vaikka mainoksiin, että vähän niin kuin, että minkälaiset mainokset toimii ja miten, ja kaikki tällaiset tapahtumamarkkinointiasiat, että tässä on tullut mulle aika paljon myös ihan sellaista uuttakin, mitä on tässä tosiaan opetellut nyt tämän reilun puolen vuoden aikana. Mutta oikeastaan mä uskon, että siis kaikki lukeminen hyödyttää, että kyllähän niin kuin kannattaa lukea kaikenlaisia tekstejä, tietenkin niin kuin seurata vähän aikaa ja sanomalehtiä selailla ja uutisia tietää vähän, mistä puhutaan. Ja justi sitten, jos miettii tuota työtä kirjallisuus- ja teatteriarvioijana, kriitikon työtä, niin kyllähän siinä sitten toki kaikenlaisen kirjallisuuden lukeminen hyödyttää yhtä lailla kuin kaikki taide- ja kulttuurikokemuksetkin. Kaikki muutkin teatterikokemukset ja kaikki, että kyllähän siitä niin kuin kaikesta on hyötyä oikeastaan koko ajan. Mutta tietenkin semmoinen ehkä, että pitää myös osata niinku olla kriittinen. Kun faktoja etsin aika paljon tuolta somesta, täytyy tietysti vähän niinku ymmärtää, että minkälaiselta sivuilta niitä faktoja kaivaa. Ja... Joo. Ja sitten tuossa niinku, mä joskus olen niinku miettinyt sitä, että et kyllä ei tänä päivänä aika harva pystyy välttymään teksteiltä ja lukemiselta. Sitä jotenkin niin kuin ihmiset ehkä ajattelee herkästi, että jos ei lue kaunokirjallisuutta, niin ei oikeastaan lue paljon. Mutta mehän ollaan... Niinku, eletään varmaan aikaa, missä me ollaan kaikista eniten tekstien ympäröimiä ja kyllästämiä, että sitä tekstitarjontaa tulee koko ajan ja kaikkialta, ja se on niin kuin tosi monipuolista, niin just toi, että osaa suhtautua siihen kriittisesti, ja aika harvaa ammattia enää on, missä niin kuin pärjäisi ilman sujuvaa monipuolista lukutaitoa, oli ne sitten just vaikka jotain taulukoita ja graafeja, mitä joku laitettiin, tuottaa tai mitä pitää itse tuottaa, tai sitten kaunokirjallisia tekstejä tai muita työhön liittyviä tekstejä, niin kyllä. Taito jo, jota ilman ei kyllä pärjää. Sä ehkä vähän sivusit tuossa jo, että mitä kaikkea, tai oli ajatus meillä kysyä, että mikä kaikki on tavallaan sua henkilökohtaisesti auttanut kehittämään sitä työn edellyttämää lukutaitoa. Sä mainitsit tuossa esimerkiksi sen, että kun lukee paljon, niin silloin myös ne tietyt työn edellyttämät lukutaidot kehittyy, mutta onko jotain, mitä ei ehkä tullut sit mainittua tuossa aikaisemmin? No oikeastaan, mikä mua nyt on hyödyttänyt, niin varmaan sellainen tietynlainen perusuteliaisuus. Mä oon aika utelias ja haluan saada tietää asioista. On paljon asioita, mistä mä en tiedä mitään, mutta kyllä mä sitten aika herkästi alan. Onneksi on tämä Google, mistä sitten voi niinku sitä tietoa kaivaa. Mutta kyllä mä ajattelen, että se semmoinen perusutelias luonne on aika moneenkin asiaan vaikuttanut ja just semmoinen aika laaja-alainen uteliaisuus.
ja se, että laaja-alaisesti tarttuu niihin erilaisiin teksteihin, eikä välttämättä heti säikähän, vaikka kyllä mulle tulee itsellekin välillä semmoiset, että enhän mä tajua tästä aiheesta asiasta mitään, mutta ei tarvikkaan tajuta, ei kaikkea tarvikkaan niin ymmärtää, mutta kuitenkin niin kuin, pikkasen kurkistelee ja katsoo, että mistä on kyse. Ja kyllähän siis ihmisten kanssa keskusteleminen ja ihmisten kuuntelu ja niiden parissa toimiminen, niin kyllähän se on tietenkin asia, mikä on myös oikeasti auttanut aika monessa. Et mä oon myös silleen rohkea, että mä pystyn kysyä tyhmiä kysymyksiä, että jos joku puhuu asiasta, mistä mä en oikeasti ymmärrä, niin kyllä mä sitten kysyn, että hei mitä. Juuri viimeksi täällä tehtaalla yhtenä päivänä eräs ihminen puhui kvanttitietokoneista, mistä en ymmärrä mitään, niin kyllä mun oli pakko mennä kysyä, että mitä, mitä on kvanttitietokoneet. Ja sitten me käytiin tosi mielenkiintoinen ja hyvä keskustelu, mutta älkää te nyt kysykö multa, mitä on kvanttitietokoneet. Mutta periaatteessa siis se sellainen tietynlainen uteliaisuus ja rohkeus kysyä, jos ei jotain ymmärrä, niin mä jotenkin ajattelen, että se auttaa aika monessa asiassa. Mutta ei tämä nyt varmaan vastannut tähän lukutaitokysymykseen nyt suoranaisesti, mutta... No kyllä se mun mielestä vastasi, se on ehkä kuitenkin jotain semmoista tietynlaista ytimellistä, että oli sitten niin kuin mistä osaamisesta tahansa kyse, niin jotenkin niin kuin avoin mieli ja uteliaisuus sitä asiaa kohtaan. Ja toi oli musta tärkeä, minkä sä sanoit, niin kuin ihmisten kuunteleminen ja ihmisten kanssa keskusteleminen, koska ei tarvii, niin kuin, kaikkeen ei tarvii lähteä silleen, että minä itse ja kyllä mä pärjään ja niin kuin opettelen tämän yksin, vaan että joskus voi olla se, että kun joku osaa jonkun asian, niin sitten menee ja kysyy. Kyllä. Tai kun keskustelee jonkunkaan, niin saakin uusia ideoita vaikka siitä, että hei, toihan saattaisi toimia mun omassakin työssä tai niissä asioissa, mitä mä yritän tehdä. Kyllä. Sehän tällä tehtaalla nimenomaan nyt on, että kun täällä niin monen eri alan osaajat, että ihmiset kohtaa toisiaan, niin ne on tosi hedelmällisiä ja upeita ne keskustelut, mitä täällä ihmisten kesken käydään. Joo, nostetaan tämmöinen teema vielä tähän, aletaan olla loppusuoralla, mutta joidenkin meidän vieraiden kanssa on puhuttu aiemmin siitä, että he on joskus kokenut tietynlaista sisäistettyä häpeää vaikkapa siitä, minkä tyyppisiä tekstejä he lukevat, tai sosiaalista painetta siitä, miten paljon esimerkiksi omat vertaiset lukee. Niin kuulostaako nämä susta tutulta, eli tunnistatko kokevasi ehkä itse jollain lailla sosiaalista tai sisäistä painetta lukemiseen, ja mitä sanot tästä lukuhäpeän kokemuksesta tai tuntemuksesta, onko tuttu? No en itse en suoranaisesti koe, enkä muista, että olisin koskaan kokenut minkäännäköistä sellaista häpeää, mikä liittyisi lukemiseen tai lukuvalintoihin. Mä en ole koskaan silleen miettinyt erityisesti, että mitä pitäisi lukea tai mitä ei pitäisi lukea, koska mua on kiinnostanut niin monenlaiset tekstit ja kirjat, että en oikeastaan itse koe sitä. Tähän liittyy ehkä se, että mun mielestä semmoinen jako korkean ja jonkun matalan kulttuurin välillä on ihan hölmö, tai että on jotain korkeaa kirjallisuutta ja sitten vähempiarvoista kirjallisuutta. En ole koskaan ymmärtänyt sellaista jakoa. Että ehkä se on tässä mulla niinku auttanut se, että kyllä mun mielestä kaikenlainen lukeminen hyödyttää, eikä sitä tarvitse silleen olla mitenkään niinku mitään hierarkiaa siihen keksiä. Että muistan itse silloin opiskeluaikana, kun Harry Potterit niinku tuli ja ne kirjat, ja joku siellä sitten kirjallisuuden opiskelijakavereista niitä hehkutti, ja mä sitten olin ensin vähän ajatellut, että no ei mua nyt varmaan nämä Potterit niin kauheasti kiinnosta, mutta kai mun nyt tarvii tämä ensimmäinen Potteri edes lukea, että mä vähän tiedän, mistä on kyse, mutta mähän hurahdin niihin heti. Ihan loistavia kirjoja ja ahmin ne saman tien kaikki Potterit. Mutta joo, kyllä mä sen ilmiön silleen tiedän, että toisilla on just se, että kun minä nyt luen vain tällaista viihdettä ja tällaista hömppää, niin jotkut saattaa kokea siitä jonkunnäköistä häpeää, mutta ihan turhaan. Pois kaikki häpeä tällaisesta. Aamen. Samaa mieltä, koska jotenkin aikuiset kantaa muutenkin mun mielestä liikaa niin kuin sellaista turhaa häpeän taakkaa monistakin asioista, tai jotenkin ajatellaan, että pitäähän muut miettiä, kun mä luen tällaista tai tollaista, tai teen tai kysyn tällaista tai tollaista, niin
mieluummin se, että lukee jotain, kuin että ei lukisi mitään siksi, että, pitää, että joku pitää jossain jotain kirjallisuutta jotenkin huonompi arvosana kuin toista. Että lukee sitä, mikä itselle sopii. Kyllä, ja mähän myös olen tällainen hyvin tunteellinen lukija, että itken ja nauran kirjojen parissa. Ja luen siis myös julkisesti, että olen herättänyt hämmennystäkin tällä aika tällaisella tunteellisella lukutavalla. Niin muistan esimerkiksi aikanaan, kun junassa luin Kari Hotakaisen Juoksuhaudan tietä ja nauroin siellä ääneen. Ja jälkeenpäin sitten ajattelin, että en tiedä mitä ne ajattelin ne kanssamatkustajat, mutta eipä sillä nyt ole siis väliäkään. Joo, näin. Ja tämä on parasta, kun pääsee kokemaan suuria tunteita lukemisen äärelle. Kyllä. No hei, me ollaan monien vieraiden kanssa, tai me ollaan vähän kyselty loppuun ikään kuin vinkkejä siitä, että miten voisi omaa lukuintoa tai tämmöistä niin kuin joko lukemisen aloittamista tai omaa lukuharrastamista vahvistaa, niin tuleeko sulle mieleen, että miten voisi käyttää tällaista vaikka niin kuin sun vaikka työkonteksteista, kirjallisuuspiiriä, luovaa kirjoittamista tai muuta sellaista niin kuin lukemiseen innostamisena tai oman lukemisharrastuksen vahvistuksena? No oikeastaan mä nyt sanoisin tuohon, että se ihmisten kanssa puhuminen ylipäätänsä niistä kirjoista ja sitä kautta niitä vinkkejähän sitten monesti tulee. Tai jos nyt miettii ihan sitä lukemisen vahvistamista, niin se mitä tuossa alussa oli puhetta, niin se häröily siellä kirjastossa. Ainakin täällä Jämsässä meillä on todella mahtava kirjaston henkilökunta ja hyvin osaavat ihmiset siellä töissä. Uskon, että näin on myös muissa kirjastoissa. Niin sitten ihan rohkeasti vaan heiltä kysymään esimerkiksi niitä vinkkejä. Ja kyllä sitten noin tietysti muutenkin nämä kaikki, täällä on nyt tämä Jämsän työväenopisto, mutta että muuallakin on näitä opistoja erilaisia, niin kyllähän mä kannustan hakeutumaan niihin ja niiden pariin, että ainakin toivon, että mahdollisimman monesta opistosta löytyisi jotain kirjoittamiseen tai kirjallisuuteen liittyvää toimintaa, niin kyllä mä kannustan tosi rohkeasti meneen vaan mukaan niihin. Joo, ja ei tosiaan, ei kannata pelätä kirjastojen henkilökuntaa. He on siellä lukijaa varten. Joo, kyllä. Hei, tuleeko sulla mieleen jotain tiettyjä hetkiä luovan kirjoittamisen tai kirjallisuuspiirin ohjauksen parista, jotka on sulle jäänyt vahvasti mieleen? Jotain innostavia tai vaikuttavia? No on niitä itse asiassa hyvin paljonkin sellaisia hetkiä. Oikeastaan ne liittyy just siihen, että joku on löytänyt sellaisen luovuuden palon tai innon. Onhan tällaisiakin, ketkä on niin kuin kertonut mulle, että on saanut ihan uuden asian ja harrastuksen elämäänsä sen kautta, vaikka kirjoittamisen, että jatkaa sitä kirjoittamista toki siis sen itse meidän kurssin niin kuin ulkopuolellakin ja innostuu siitä ja saa sit sitä kautta elämäänsä paljon lisää. Ne on tietenkin hienoja palautteita, että kyllähän se aina niin kuin palkitsevaa on. Ja sittenhän meillä on itse asiassa kirjoittajaryhmässä muutama tehnyt sit oman kirjankin ja innostunut sitä kautta sitten ihan tosissaan kirjoittamaan, että se tietenkin tuntuu tosi hyvältä. Ja sitten kirjallisuuspiirin puolella tiedän, että siellä on ollut tällaisia ihmisiä, ketkä vaikka sanoo, että nuorempana lukivat tosi paljon, mutta nyt on ollut niin kuin jotenkin jähmeetä ja haluaisivat löytää uudestaan lukemisen ilon. Ja sitten se kirjallisuuspiiri saattaa olla se, minkä kautta se sitten löytyy, koska vinkkejä siellä ainakin tulee aina siis sen yhden illan aikana niin paljon, että siitä se ei ainakaan jää kiinni, että se on tietenkin tuntuu tosi hienolta. Ja sitten esimerkiksi voi olla tällaisia tehtävänantoja, niin kuin luovassa kirjoittamisessa kirjoitettiin raapaleita, eli raapale on 100 sanan novelli, niin saattaa, on kirjoittaja, ketkä innostuu valtavasti, että hei, nyt mä löysin sen mun tavan, että tämä on niin kuin, tämä 100 sana on just mulle se hyvä. Ja sitten ne innostuu kirjoittamaan niitä raapaleita sitten sen kurssin ulkopuolellakin. Niin totta kai se niin kuin ohjaajan näkökulmasta tuntuu tosi hyvältä. Että siellä on ihanat, upeat ihmiset ja mä koen, että se on etuoikeus, että mä saan olla siellä heidän kanssaan, kulkea tällaista tietä. Joo, tämä raapale on ollut aiemminkin esillä tällä kaudella, niin mä jotenkin jo silloin se jäi jotenkin kutkuttelemaan mieleen, niin en ole vielä siihen ryhtynyt, mutta
pitäisi kokeilla. Hei, mahtavaa. Kokeilkaa ihmeessä. Se on ihan superhauska. Mm. Sitten siinä joutuu vähän miettimään sitä tiivistämistä ja oikeasti niitä sanoja. No just. Sen takia mä siitä tietysti tykkään, koska siinä joutuu vähän sitä oikeasti miettimään, että miten joku asia ilmaistaan. Mm. Mm. Joo. Hei, tässä on ollut jo useampia vinkkejä tämän jakson aikana, mutta että nyt ihan joku viimeinen kirja tai tekstivinkki, minkä haluat heittää meidän kuulijoille, niin minkä haluat antaa? Ah, tämä on helppo. Petri Tamminen. Petri Tamminen, ihan mun ykkössuosikkikirjailija. Suosittelen aivan kaikkea, mitä Petri Tamminen on kirjoittanut. Upeata kerrontaa, tiivistä, lakonista. Tammisella on kaunis lause ja se kieli on sellaista kuulasta ja tosi tiivistä. Ja mä nautin siitä, että jokainen sana on paikallaan, siellä ei ole mitään turhaa mukana. Ja jos nyt yksittäinen kirja, niin voisin nostaa tämän Urheilija-elämäkerta, mikä on Tammisen siis uusin teos. Se on pieni suuri kirja ja se on hyvä. Tutustukaa siihen ja Tammiseen muutenkin. Olen siis tehnyt graduuni Petri Tammisen tuotannosta ja olen hurahtanut Tammiseen silloin. Opiskeluaikana löysin Petri Tammisen Miehen ikävä -nimisen novellikokoelman, mitä myös suosittelen. Ja sen kautta sitten avautui paljon sitten tätä graduasiaa esimerkiksi. Mutta joo, Petri Tamminen. Tämän mä tiedän kyllä heti, mitä mä teille vinkkaan ne kaikille kuulijoille. Kiitos paljon vinkistä. Ja kiitämme myös tosi paljon, että tulit meidän podcastiin ja Lukulähteen äärelle. Aika meni nopeasti ja paljon tuli taas ajateltavaa. Kiitos. Tämä oli ihan mahtavaa. Tästä olisi voinut tulla semmoinen 5 tunnin podcast, kun olisin voinut puhua tästä aiheesta teidän kanssa ihan loputtomiin. Sama juttu. Siis kiitos Johanna tosi paljon munkin puolesta. Ja ehkä me saadaan kakkososa joskus. Jätetään sellainen tavoite tulevalle. Moikka. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Kuuntelit Lukulähde-podcastia. Kuullaan taas Lukulähteen äärellä.